No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen videon siitä, että mistä tunnistaa hyvälaatuisen kauluspaidan. Nämä paidat, mä oon kehunut näitä ennenkin, mutta mä käytän näitä hyvin usein mun videoilla. Ja mä rakastan näitä paitoja tosi paljon sen takia, koska näissä on piru siistejä väriyhdistelmiä ja muut. Mutta kattokaa tätä kangasta. Nyt te näette täällä mun 4K-kameralla. Kattokaa tätä kangasta. Ja katsokaa, miten noin värit on käytännössä tehty. Ne on tehty tuommoista pienistä väripisteistä käytännössä. Ja se, mitä mä oon näistä paidoista kokenut, niin mä oon pessyt näitä kymmeniä kertoja. Tässä on tää mun vaaleanpunainen. Ja mä en tiedä, että johtuuko se just tästä, miten tää kangas on käytännössä kudottu. Tuossakin on oranssia. Ja huomaatte, miten siinä on tavallaan tämmönen shakkilaatakuvio. Tää. Niin. Kattokaa sitä kangasta siinä paidassa. Kattokaa niitä, että miten se on ommeltu. Ja ylipäätänsä mun mielestä niin kuin, tää on jotain aika ihmeellistä, nyt kun mä voin näyttää että teille. Tämmösiä ei varmasti ole pystytty valmistamaan ihan niin kuin menneisyydessä välttämättä. Että silleen. Ja varmaan ne pystyy valitsemaan tietokoneella noin värit ja silleen. Tää on varmaan aika pitkälti automatisoitu prosessi, miten noin tavallaan tehdään noin tommoset paidat.